Aurinkoista huomenta kaikille. Nyt tänään on edessä Douglas, englanniksi Douglas kuusien istutusta. Tilattiin tässä muutama viikko sitten tuolta Söderholmin Tiinalta. On hirmu hyvänlaatuisia on Douglas kuusen taimia. Ihan vaan 40 kappaletta. Ja no, nehän on myöskin aika hinnakkaita. Ja meillä on tässä tätä etelään loivenevaa, josta on hakattu pari vuotta sitten pieni kuusikko pois. Niin tää on oikein otollinen ja sanotaan näin ihanteellinen istutuspaikka. Tietenkin riippuu aina sitten kastelusta, mutta aurinkoon nämä saa. Tää Douglas kuusihan hän kasvaa suotuisissa olosuhteissa. Tässä on näitä taimia pöntössä. Suotuisissa olosuhteissa niin jopa yli 40 metriseksi. Ja tuollahan on etelässä taitaa olla, onko se Mustialassa vai missä Suomen oletettavasti pisin Douglas kuusi. Onko se peräti 45 vai yli 40 metrinen kuitenkin. Että koivukin jos kasvaa 30 metriseksi tai kuusi, niin se on jo iso, mutta vuosiahan siinä menee. Nämä on siis paljasjuuritaimia. Ja tässä on tää taimikoko, oliko se nyt 50-70 senttiä sille välille. Ja siltähän nuo näyttää. Nämä oli tuommoissa 2 eri multapaukku ruukussa ja mä oon tuohon jo muutaman pistänyt ja istutan näitä ehkä noin 3,5 metrin väleihin tähän näin. Ja kuokalla nyt käännetään kamera. Tuossa on niitä taimia, tuossa on jo yksi on tuossa ja tuolla on muutama kuokalla. Ja nyt on vielä mukava silleen, että luvannut nyt huomiseksi ja muutamaksi tulevaksi päiväksi vesisadeita. No niin, tämä homma etenee pikkuhiljaa. Lämmin tulee päivä. Nyt mistä aloitin, tuolla kun on tuo vanha raita toteemi, niin sen vasemmalta puolelta, täältä katsottuna vasemmalta puolelta lähtee ne ensimmäiset ja tuolla on istutettu 10 aina tuonne noihin sireenipensaiden välissä on viimeinen. Ja nyt tähän laitan, tässä on meidän vanhat tämmönen niin sanottu polttopuulaani tai miksi voi sanoakin, niin tähän varmaan menee ehkä 10. Tosin aloitin tonne on laitettu 3. Ja sit tosiaankin tarkoitus on, kuten aiemmin mainitsin, niin tuonne näkyvälle tuonne etelärinteeseen pistää ne loput. Paljon sieltä sitten jääkin. Tulee myöskin sitten tuommoista näköestettä ajan mittaan. Toki ne kesällä nyt noissa risukoissakin tulee lehdet, niin näyt tuolta tieltä. Se on kuitenkin aika vilkas tää tieliikenne, varsinkin kesäaika. Tämmönen huomioarvoinen seikka, mikä kyllä tuolla ohjeessakin sanotaan. Että näissä on, no oli miten oli, näissä on hirmu hyvät nämä juuret pääsääntöisesti. Niin kun on ollut nyt tuolla
tuommoissa multa vaakussa ollut kuitenkin, ja vaikka nämä niin sanottu avojuurisia onkin, niin tää on aina hyvä levittää sitten ja tehdä riittävän iso tuo kuoppa, istuskuoppa, jos siihen on vaan suinkin aikaa, niin sillä varmistetaan tuo taimen hyvä istutus. Eli näitä voi vähän levitellä näitä, että nämä juuret lähtee vähän niin kuin joka suuntaan. Niin silloin tällä puulla, Douglas-kuusella, on parempi mahdollisuus menestyä. Mulla on tässä vielä otettu, meillä on tuossa tuommoinen hiekkapitoinen perunamaa kynnös tuossa lähellä, niin otettu vähän apuja sieltä, niin pistää aina vähän tuohon alkuun tuollaista hyvää multaa sekkaan pikkusen. Edennyt tänne vanhaan pieneen eteläiseen kuusikkorinteeseen, ja tää on nyt vähän toistakymmentä taimea saanut maahan. Tämän pitäisi nyt tämän maan ja paikan olla oikein semmonen niin sanotusti optimaalinen paikka. Tuossa on mulla 2 tuommoista oikein iso taimea, ne mä mennään ottaa vähän tuonne ylemmäksi ottaa. Tuossa joku, niin siellä on tuommoinen pienempikin taimi, tosi siitä varrestahan jää kyllä aika paljon tuonne vähän maa allekin, ehkä 10 senttiä, mutta tästä mä etenen tuonne päin. Laitan nyt nuo pari taimea tuohon ylemmäs ja sitten menen hakemaan viimeiset taimet. Siellä on varmaan, ei siellä enää paljon olekaan, olisiko 10, vähän toistakymmentä taimea. Sitten tää homma on ohi. Tässä näin. Viimeisiä viedään nyt näitä istutuksia. Katsotaan taas tuo aparaatti säädettyä jotenkin, että tässä vähän kuvaa tuosta kuokkimisesta, mutta en tiedä onnistuuko kohta se tietenkin tuo kamera kaatuu, mutta eihän sille mitään. Ensin tuo turve poistetaan tuosta, tai oikeastaan sammaltaan tää on sammalta, ja sen tuon kuiva sammaleen voi sitten asettaa loppujen lopuksi siihen ihan juureen sillä on ainakin iso myyrän tai rotankolo, en tiedä onko hyvä paikka laittaa noita, kokeillahan tännemmäksi. Pikkusen tännemmäksi. Tuosta humuspitoista maata vähän reilummin tuosta ympäriltä. No niin, sinne uppoo. Siellä on hyvä multa on tuolla. Vanhoja kuivaneita puujuuria. Pois sinne. Otan tuostakin. Ei ne kyllä haittaa mitään siellä. Meillä on siellä hyvä kuoppa. Olen kantanut tässä kastelukannua mukana. Tästä on ihan lyhyt matka tuolta sadevettä tuolta pöntöstä. Muutama pari litran loraus sinne
Se loppui nyt. Otetaan taimi. Tässä on nyt vähän pienempiä nämä viimeiset taimet. Nämä on jotain 40-45 senttisiä. Tää on hyvä tosiaan levitellä tätä juurta. Tässä on aika pienet nämä, mutta on kyllä niin hyvä tää maa, että nämä kyllä lähtee täältä, jos ei mitään ihmettä ole. Sitten pidetään tuosta latvuksesta kiinni, että se jäisi mahdollisimman suoraan, lähtisi, vaikka se nyt oikein tietenkin siitä itsestäänkin, mutta se on siellä ja nää kun on tässä muutama niin pieni, niin mä tähän juureen laittanut vaikka ei tässä nyt mitään liikettä olekaan, niin laittanut tätä puunmerkintä keltaista nauhaa tänne juuriossaan. En tuonne ylös, ettei se viota noita tuuli kun heiluttaa, niin noita hentoja oksia tai noita neulasia sitten. Se on siellä. Nyt enää 2 on jäljellä vai 3 lienee. Tämän päivän possakka on ohitettu, niin kyllähän tässä semmonen reilu puoli päivää tämmöisellä hittaammalla ukolla mennyt. Mutta pääasia, että homma tullaan aina tehty. Ja sitten vaan vempain kiinni ja nostetaan ylös sitten murhaiset.